Kanada heittää nyt jälleen erikoiskentällisen yliopistosarjoissakin menestystä niittäneet hyökkäyskolmikkonsa Bob Testicle, Jimmy Vagina ja ruotsalaisvahvitus Håkan Sperm. Porukka, joka on tällä kaudella tehtänyt yli 100 tehopistettä yhteen laskettuna puolustukseen, luotettava Bruce Bastard sekä pelaajavalmentaja Larry Hall, joka siinä ohimennen läpsäyttää maalivahti Steven Fackia vielä polvisuojuksiin. Kutkure Lindströmin 4 miehen alivoimakentällinen on Strömberg, Immonen, Saarikoski, Raitanen. Taktiikkana tuntuu edelleen olevan siinä Aravinan tulkatessa, että pelataan omaa kiekkoa omassa päädyssä. Raitanen liukuu aloitukseen Vaginaa vastaan. Tuomari kirjoittaa kiekon ja Vagina voittaa aloituksen siitä pelialueen kulmaukseen. Ja siellä on nyt Frank Nipul, joka tulee. Aha, Steven Fack luistelee maalin sulta pois. Kanada yrittää nyt tasoitusta 6 kenttäpelaajalla Suomen 4 vastaan. Nipul jallittaa pelialueen nurkkauksessa samalla puolustusalueella, siirtää maalin takaa pakkiparille Larry Hallille, joka lähtee nostamaan hyökkäystä ülöspäin. Tullaan keskialueelle. Suomen puolustus pelaa nyt hieman passiivisesti. Kanada pääsee hyvin helposti Suomen hyökkäysalueen kulmaukseen. Hall jallittaa, syöttää keskustaan, paikalle saattaa Håkan Sperm.